Mä en tiedä mitä tähän sanoisi, silloin hyvinä vuosina se, että satoi vaakatasossa räntää ja kylmää oli pakkasta pari astetta. Silloin kun minä menin, niin Tammerkoski oli jäässä ja piti mennä sen jään läpi. Jäätäs kumpat aukeaa ja Porin Kohja koskettaa tätä Tammerkosken pintaa. Ensimmäiset iikuudet kuuluu. Onko nyt kylmä? Päätettiin, että jäädään hetkeksi oikein uimaan. Jopa tänne Hämeen sillalle asti näkyy nuo riemusuut ja huudot. Siellä vissi on oikein kiva, koska saa mennä ensimmäisenä koskeen. Eli 2017 vuoden ensimmäiset ihmiset ovat nyt kastettu. Ja tässähän korissa oli siis ylioppilaskunta. Tai ylioppilaskunnan halli. Anteeksi, kyllä korjaa. Taisin itsekin äsken sanoa väärin. Ja nyt myös meidän pääsihteerimme on virallisesti Tampereen teekkari, kun hänet on täällä teekkarikasteessa nyt kastettu. Hän ei tosiaan ole sukeltanut vielä, miksei? Korihan luonnollisesti on siellä Tammerkoskessa niin kauan, kunnes kaikki on sukeltaneet sinne alas. Hop hop! Lakki kouraan ja alas! Pääsihteeri näyttää olevan erittäin innoissaan näistä tamperelaisten teekkareiden perinteistä tällä hetkellä. Ja tällä hetkellä toisessa korissa näyttää ylöspäin menevän. Ketäs siellä oikein meneekään? Vanhat silmäni harottavat. Nyt en oikeasti kuullut, kun kuuntelin tätä Passion teekkarihuutoa täältä hallituksen korista. Mitä sanoit? Se on ilmeisesti ihan hyvät vappufiilikset. Eli siis ketäs meillä on siellä toisessa korissa? Matti on ilmeisesti kuuro, mutta jos oikein näen, niin siellä